Lyhyt oikein tiukka. 400. Stop risteys 4. Liukas oikein minut risteys pitää. Muistus on nelosas matka. 4. Puoli pitkä vasen loiva. Stop 5. Tosi kapea oikein hidas risteys. 120. Sporia. Liukas jarru kapea vasen nopee. 4 yli. Piilosta liukas. Vasen miinus. 2. Kapea lyhyt oikein vasen eri älä. Stop 61 oikealle. Liukas oikein miinus. Pitää. Ja vasen M. Liukas stop 5. Piilosta oikein hidas risteys. 300. Uraa. Huomio stop kapea lyhyt vasen M. Kirraa puoli pitkä plus. Stop kapea lyhyt vasen M. Kirraa puoli pitkä plus. 140 yli. Kapea vasen loiva 9. Stop rytky. Uraa 7. Liukas puoli pitkä vasen K. 131. Sporia, kierrä tarkka, lyhyt oikein helppo. Huomio 8. Lyhyt vasen risteys, 51 yli, piilosta vasen tiukka aura. 101. Aukko. Stop, piilosta oikein nopea risteys. 8 sporia. Puoli pitkä vasen. 200 vaara. Stop oikein, ripidä sporia. 15, ahdas vasen hidas risteys. 2, kapea vasen hidas risteys. 4. Puoli pitkä oikein helppo. Lopussa kirraa lyhyt oikein M, kanto. Heti lyhyt oikein pois oli älä. Lopussa aukee ahdas silta. Liukas stop 5. Oikein on peristä 1. 5. Lyhyt oikein täys pidä 3. Hyppy täys. 5 yli. Stop rytky lyhyt vasen 6 yli. Pitkä oikein M. Lopussa kirraa 10. Oikein miinus. Älä. Jatkaa. Vaten eri. Hyppy täys. 5. Puoli pitkä oikein kirraa ahdas plus suppuun. Liukas sairaan pitkä vasen K. Lopussa kirraa tiukka. Tilaa, mutta liukas. 4. Hyppy täys. 160. Tarkka jarru lyhyt oikein tiukka. Heti stop maaliin. No. Olipas vittumainen syy. More rallies than ever before. Watch all the FIA World and European Rally Championship live. All stages from every rally, live and on demand, whenever and wherever you want. Discover a full archive of exclusive rally videos, season reviews, historic specials and documentaries. Get on board with your favourite drivers and experience the action from various angles. Watch the driver's performance with real-time GPS and live maps. WRC Plus. All live.